Moi. Oltiin kansanedustaja Jussi Halla-ahosta mitä mieltä tahansa, niin olen ollut iloinen seuratessani esimerkiksi television A-studiossa hänen analyyttisiä ja hyviä näkemyksiään Venäjän hyökkäyssodasta Ukrainaan. Hän on tuonut hyvin esiin esimerkiksi sen, että mitä siitä seuraisi koko Euroopan turvallisuudelle, jos Venäjä voittaisi tämän hyökkäyssotansa. No samanaikaisesti Saksan demareiden vasemmisto eli pasifistisiipi vaatii, että Ukrainalle ei pitäisi antaa aseita. Näin saataisiin rauha. Millainen rauha? Sellainen rauha, jossa Venäjä palkittaisiin siitä, kun se voittaisi käytännössä sodan, palkittaisiin siitä, että se on aloittanut hyökkäyksen itsenäistä naapurivaltiotaan vastaan, tehnyt siellä sotarikoksia joka päivä, murhannut, raiskannut siviilejä. Että sellaisia pasifisteja. Ukrainan puolesta on mielenosoitus huomenna lauantaina. He tulevat tähän eduskunnan eteen kello 14 ja Senaatin torille kello 15. Tavataan siellä. Hallituksen budjettiriihi valmistui käytännössä runsaassa vuorokaudessa. Miten tämä on mahdollista? Mä olen itsekin ollut paikalla, kun budjettiriihi on kestänyt useita päiviä, kun valtiovarainministeriö ja ministeri Viinanen, Niinistö ja niin edelleen yrittää pitää veronmaksajien puolta ja hillitä valtion menojen kasvua. Miten Marinin vasemmistohallitus pystyy suoriutumaan koko hommasta runsaassa vuorokaudessa? No siten, että siellä kukaan ei ollut huolissaan valtion menojen kasvusta. Kukaan ei ollut hillitsemässä valtion menojen kasvua. Niinpä, jos yksi puolue vaatii lisää rahaa lapsilisiin, toinen vaatii lisää rahaa päivähoitomaksujen alentamiseen ja kolmas vaatii lisää rahaa sosiaaliturvaetuuksien korottamiseen, niin ei tarvinnut miettiä, että mihin raha riittää, vaan päätettiin, että raha riittää aivan kaikkeen. Tehtiin kaikki tätä, mitä vaadittiin. Näin. Sitten nämä ministerit kehtaa puhua arvovalinnoista. Kun arvovalinta on juuri sellainen, että kun tärkeisiin kohteisiin pannaan lisää rahaa, niin jostakin vähemmän tärkeästä pitää pystyä säästämään. Se on arvovalinta. Ei se, että kaikkeen hyvään laitetaan lisää rahaa, niin kuin Marinin velka- ja vasemmistohallitus tekee. Keskustan puheenjohtaja Annika Saarikko sanoi viime marraskuussa Kepun puoluevaltuuskunnassa, että Kepu ei ole mukana sellaisessa hallituksessa, joka keimailee talousyhdin hylkäämisen kanssa. Ei ole mukana. No tämä hallitus ei pelkästään keimaile talousyhdin hylkäämisen kanssa, vaan se hyppää samaan sänkyyn talousyhdin hylkäämisen kanssa ja Kepu on mukana kuin pukama. Viimeinen aiheeni on sellainen, että tiedän, että useiden ihmisten mielestä se on puhdasta populismia. Puhun siis Fortumin johtoryhmän saamista ylimääräisistä, siis palkan lisäksi tulleista palkkioista ja kannustimista. Kun valtion puoliksi omistaman yhtiön johto aiheuttaa miljardiluokan, maailmanennätysluokan bisnesmokan ostamalla Uniperin, niin näistä palkkioista puhuminen ei ole populismia, vaan täysin aiheellista. Totta kai voi sanoa, että se on sillä tavoin populismia, että tiedän toki, että kansalaiset vastustavat näitä yritysjohtajien ylisuuria kompensaatioita. Fortumin johto valmisteli, selvitti, ehdotti omalle hallitukselleen yrityskauppaa eli Uniperin ostamista. Päätöksen teki yrityksen hallitus, ei maan hallitus, ei poliitikot. Ja nämä samat yritysjohtajat ovat viimeisen 5 vuoden aikana nauttineet näistä ylimääräisistä palkkioista ja kannustimista yhteensä summan, joka Ilta-Sanomien tietojen pohjalta ja päässäni laskien on ollut noin 35-40 miljoonaa euroa. Siinä on osakepalkkioita, siinä on lyhyen aikavälin bonuksia, siinä on ylimääräisiä eläkkeitä ja niin edelleen. Siis
Uniper-kaupan käytännössä tehneet johtajat ovat tänä aikana saaneet tällaisen miljoonan määrän palkkioita palkkansa lisäksi, joka palkkakin on tietysti moninkertaisesti pääministerin palkka. No mitä se Uniper on maksanut? Fortum käytti itse ostoon yli 7 miljardia euroa ja sen lisäksi se on antanut osakaslainaa ja takauksia noin 8 miljardilla eurolla, eli puhutaan noin 15 miljardista eurosta firmalle tai firmasta, joka olisi tällä hetkellä ilmeisesti konkurssin partaalla tai konkurssissa, ellei sitä olisi erikseen tuettu. Totta kai tiedän, että tämä maailmanennätysluokkaa oleva bisnesmoka on bisnesmoka vain jälkikäteen tarkasteltuna, ja silloin ei voitu tietää, että Putin hyökkää Ukrainaan, ei voitu tietää, että näin käy, mutta riskien arviointi kuuluu myös yritysjohtajien ydinosaamisalueeseen. Ja vaikka tämä on jälkitarkastelua, niin objektiivisesti ottaen nämä Fortumin johtajat ovat aiheuttaneet veronmaksajien puoliksi omistamalle yhtiölle miljardiluokan tappiot ja samanaikaisesti saaneet kymmenien miljoonien, siis yhteensä, palkkiot ja kannustimet. Onko tämä oikein? Voiko asialle tehdä enää mitään? Pitäisikö tehdä? Jos Fortumin palkitsemispäätöksissä, jotka hallitus on tehnyt, on sellainen loppuklausuli, että jos kaikki menee päin helvettiä, niin näitä voidaan tarkastella uudelleen esimerkiksi osakepalkkio-ohjelmaa, jonka arvo on toki pienentynyt, kun kurssi on sulanut, niin mielestäni Fortumin hallituksen pitää tarkastella näitä nyt johdossa olevien ihmisten osalta uudelleen. Ihan toinen kysymys. Fortum vaatii nyt lisää miljarditukea väliaikaisesti valtiolta. Kun 90-luvulla annettiin pankkitukea, niin pankkituen ehdoksi asetettiin näille pankeille, jotka oli liian suuria kaatuakseen, kuten Fortum, että yritysjohdon palkkioiden pitää olla kohtuullisia. Olisiko aika samanlaisten ehtojen? Moi.